Suomi voi tehdä turvapaikkaprosessiin kiristyksiä aivan itsekin, ja näin kuuluu tehdä. Mutta isommassa kuvassa kysymys on koko Eurooppaa koskevasta asiasta. Viime hallituskaudella oli paljon esillä EU:ssa se, että EU:n ulkorajoille tulisi asettaa eräänlaisia maahantulopisteitä, jossa keskitetysti voitaisiin katsoa, kenellä kaikilla olisi mahdollisuus ja oikeus tulla Eurooppaan hakemaan turvapaikkaa. Se asia kuitenkin kariutui, koska kovinkaan moni maa ei vapaaehtoisesti ottanut tätä asiaa hoitaakseen. Nyt kun Suomi on ollut EU-puheenjohtajamaana tämän syksyn, niin kysyisin teiltä, pääministeri Rinne, millä tavalla tätä asiaa on edistetty vai onko edistetty mitenkään? Pääministeri Rinne. Arvoisa puhemies, tärkeä kysymys sen näin, että tämäkin liittyen tähän koko turvapaikkaproblematiikkaan. Sitä ei voi kukaan kiistää, että maahanmuutto ja 2015 tapahtumat erityisesti ovat EU:n sisäistä yhtenäisyyttä vaarantaneet ja riskejä sen tämän tilanteen jatkumisen olemassa tälläkin hetkellä. Nyt näissä tilanteissa, mitä Suomen puheenjohtajuuskaudella ollaan kyetty asiaa edistämään, se liittyy Frontexin voimavarojen vahvistamiseen. Meillä on merkittävä lisäys tällä hetkellä monivuotisen rahoituskeskuksen ympärillä sekä komission esityksessä, että myös tulee olemaan hyvin suurella todennäköisellä Suomen puheenjohtajamaana tekemään monivuotisen rahoituskeskuksen neuvottelulaatikoihin tämä tullaan ottamaan huomioon. Eli Frontexin rajavalvontaan tullaan lisäämään rahoja, mutta tämä edellyttää tämän ongelman ratkaisu myös sitä, että eurooppalaiset yhdessä keskittyvät huomattavasti nykyistä konkreettisemmin, selkeimmillä tavoitteellisilla ohjelmilla Afrikan mantereella olevien ongelmien poistamisen yhteistyössä Afrikan kanssa.